No niin, eli nyt tehdään murotaikina pikkuleipiin. Ja tämä murotaikina, tällä samalla taikinaohjeella voi tehdä sitten erilaisia pikkuleipiä. Mä oon tehnyt esimerkiksi niin haarukkaleipiä ja näin päin pois. Nyt mä teen sitten mä teen noita herrasväen pikkuleipiä. Tässä on 5 tuntia ollut huoneen lämmössä. Mä otin aamulla heti kun mä heräsin, niin 200 grammaa voita. Pilkoin tämmöiseksi pieniksi kuutioiksi. Tää on ollut 5 tuntia tässä, niin tää on nyt tosi hyvä vatkata. Ja sitten tähän laitetaan tähän sekaan niin sokeria. Ja mulla nyt on tätä erikoishienoa sokeria. Tähän käy myös ihan hyvin tavallinen sokeri, mutta mä nyt käytän tätä, koska mulla sitä on. Niin laitetaan 1 desi tätä sirosokeria tänne. Näin. Sitten mulla on täällä 1 kananmuna. Mä laitan sen vielä sitten tossa kun mä vatkaan tätä takaisin jälkeen. Ja sitten mitataan tähän astiaan kuivat aineet. Eli tähän tulee nyt sitten 5 desiä vehnäjauhoja. 1. 2. 3. 4. 5. Sitten sinne tulee vaniljasokeria, niin 2 teelusikallista. 1 ja 2. En laita leivinjauhetta. Voi laittaa jos haluaa, mutta tässä perinneohjeessa ei ole leivinjauhetta ollenkaan. Ja sitten sekoitetaan tuo kuivat aineet tonne. Mä katselen mun äidin semmoista erittäin vanhaa keittokirjaa. Mä voin laittaa sen kuvan tähän, kun mä editoin tätä. Niin siellä, eihän siellä ennen vanhaan tosiaan joskus, niin ei siellä ole edes käytetty mitään vatkainta. Että kun tää on oikein huoneen lämpöstä, niin nämä on niin kuin nypitty nämä ainekset tänne ja lisätty jauhot. Ajattelin kyllä kokeilla joku kerta niinkin. Mutta nyt mä en kokeile sen takia, kun mä oon tekemässä juhliin noita herrasväen pikkuleipiä, niin mä teen nyt näin, että mä vatkan nää, mutta siis periaatteessa nämä jauhothan voi sitten vaan käännellä tänne mukaan. No niin, täällä on sokeri ja huoneenlämpöinen voini. Se riittää. Näin. Oli muuten hyvä, kun 5 tuntia ollut huoneen lämmössä toi voi, niin se oli oikein helppo. Se meni nopeasti tähän näin.
Eli en pätkässyt ollenkaan nyt tätä videoa. Ihan huomasitte, miten nopeasti se vaahtoutui sinne. Ei tätä tarvitse tämän kummemmin vaahdottaa. Sitten lisätään sinne jauhoja ja kananmunaa. Mä laitan 2 osassa. Pistän tonne tuon jauhon. Nopea pyöritys. Ja 6. Ja sitten kananmuna. Ja tossakin, mikä oli mun äidin ohje, niin sinne laitettiin vaan puolikas kananmuna. Tää on aika pieni kananmuna, niin mä laitan nyt kokonaisen. Ja joissakin ohjeissa on muuten ollut, että laitetaan pelkkä keltuainen. Sinne meni nyt kananmuna. Ja sitten laitetaan vielä nämä loput jauhot. Ja nopea sekoitus. Noin. Se on tämmöistä pikkusen muromaista, se saa olla. Siinä ei kauan mennyt. Se on tämmöistä murotaikinaa. Tästä saa myös tehtyä piiraka aivan hyvin tällä samalla ohjeella. Näin. Ja nyt sitten kädet on mulla pesty. Niin tää täältä puristellaan. Näin. Saadaan hyvä taikina. Tän voisi tehdä myös pöydälläkin. Mutta kaikki tuolta reunoilta otetaan tähän. Näin. Ai että kun on hyvän tuntunen taikina. Näin. Ei liikaa patkata sitä, vaan tehdään näin. Tämmönen köntti siitä. Ja nyt mä otan muovipussin puhtaan. Voi laittaa vaikka esimerkiksi ton elmukelmun sisään, mutta mulla nyt oli tämmöisiä puhtaita pusseja, niin laitan tämän tänne, tämän köntin. Painelen. Ja sitten kun mä rupean tekemään noita pikkuleipiä, niin mä otan tästä aina niin kuin 1/3 tätä taikinaa, niin se on helppo leipoa. Näin. Tosi nopea, helppo tehdä, ei ole vaikeaa. Tuli tosi nopeasti. Eli elää vatkaa liikaa. Pikainen sekoitus vaan, että saa jäädä muroksi. Käsillä sitten yhdistät. Ja nyt mä laitan tämän kylmään. Ja mä annan tän olla tunnin kylmässä ainakin. Ja jos et jaksa tänään tehdä, niin teet sitten huomenna pikkuleipiä.
Katsotaan, miten mun päivä tässä nyt etenee, mutta näin. Nyt laitetaan tämä jääkaappiin. Hyvä taikina. No niin, tässä on tämä Kaarinan keittokirja. Minun äitini nimi oli Kaarina. Ja hän on ilmeisesti saanut tämän keittokirjan samana vuonna, kun tämä on painettu. Tämä on painettu 1953. Ja minun äitini meni naimisiin vuonna 1953. Ei ollut puhetta siihen, ei ollut aikoinaan puhetta, että mitä hän on saanut, mutta ainakin kovasti tätä on käytetty. Ja kun olen tätä lukenut, tätä kirjaa, niin kyllä mä huomaan, että täällä on semmoisia ohjeita, joita meillä on tehty. Ja onhan täällä sisällä ihan mielettömästi kaikkia kivoja juttuja, ohjeita. Jostain kirjasta kesän paras marjapaistos otettu. Ja sitten täällä on kurpitsasalaatin ohje. Kiva laittaa. Täällä on sillivanukasohjeita ja sillilaatikkoa ja vaikka mitä. Ja sitten se on niin kiva, kun täällä lukee täällä alussa, että siis Kaarinan keittokirja, 62 kuvaa ja 16 värikuvaa. Porvoo, Helsinki. Ja Karin Nyberg on sitten tämän Heurlinin koulun kotitalousopettaja. Turussa kesäkuun 30. päivä 1952 tehty. Niin täällä on sitten tämmöisiä värikuvia muutamia. Ja sitten löytyi täältä tämmönen kuin Rovastin piparkakut-ohje. Ja tää on mun sisko. Hän on syntynyt vuonna 1954. Eli vuoden päästä sen jälkeen, kun tämä kirja on painettu. Tuullakin katsoo meitä nykyään taivaasta. Niin on Tuulan käsialalla kirjoitettu Rovastin piparkakut ohje. Ja täällä on sitten erilaisia murotaikinaohjeita ja puolikuut, suomalaiset pikkuleivät, hilloleivät. Niin tässä on nimenomaan justiin tämä, että sitten tuohon, mitä mä nyt tein, niin siihen oli vielä laitettu lisäksi 4 tippaa karvasmanteliöljyä, mutta sitä minä en nyt laita. Ja tässä sanotaan, että voisi voitelemiseen laittaa 1 munan, mutta minä en halua laittaa. Ja tässä lukee näin, että taikina kaulitaan isoksi ohueksi levyksi, josta otetaan pykälälaitaisella muotilla pieniä kakkuja. Mulla on muuten semmoinen pykälälaitainen. Mun täytyy näyttää teille, sit kun mä rupean tekemään näitä. Semmoinen muotti. Toinen puoli kakuista tehdään keskeltä reijälliseksi. Reijälliset kakut voidellaan munalla ja niiden pinnalle sirotellaan mantelia ja sokeri sekä paistetaan kauniin vaalean ruskeaksi. Kun kakut ovat jäähtyneet, asetetaan reijällinen pikkuleipä reijättömän pikkuleivän päälle ja hilloa pannaan väliin. Tällainen lukee ihan suoraan täällä. Ja hilloa pannaan väliin. Tällä ohjeella nyt tein ja on tehnyt aika paljon muitakin ohjeita. Täällä on värikuvaa isoäidin kirkkokahveista. Nämä on ihania nämä vanhat kirjat. Voi että. Täällä on pappila hätävarasta. Täällä on vaikka mitä kivoja ohjeita ja lehdestä leikattuja. Englantilainen hedelmäkakkuohje.
Tässä on joku ohje, ei lue mitä on, mutta joku piirakkapohja tää on, koska siinä on myös kermaa. Ihana kirja, äidiltä muistoksi jäänyt mulle. Tätä olen selannut aika paljon. Tämmönen kirja. Kaarinan keittokirja ja mun äiti oli Kaarina. Karjalan tyttö. No niin, tässä nyt on tämä taikina. Ja tämä on ollut jääkaapissa. Pari tuntia oli jääkaapissa mulla. Nyt mä otan tästä. Mä jaan tän vaikka 3 osaan. Mä otan tosta noin niin palasen. Ja laitetaan loput sitten jääkaappiin. Tää oli kyllä mulla vähän aikaa tässä huoneenlämmössä vielä, koska se on nyt ollut 2 tuntia jääkaapissa, niin se oli mennyt aika kovaaksi, niin nyt tää on hyvä leipoa. Ja kyllä sen tuntee sormilla, milloin se on sopiva leipo. Mä laitan loput nyt sitten tonne jääkaappiin. Noin. Sitten mä laitan vähän sen tänne alle jauhoja. Noin. Minä laitan aina vähän jauhoja tonne alle, ettei se tartu kiinni. Tämähän on aika, kun tää on murotaikinaa, niin tää on vaikea kaulita. Nyt se on sopivan paksunen, se on tuommoinen 2-3 millin paksunen. Ja sitten mulla on tämmönen. Tässä on nämä tämmöiset nystyräreunaset tai tämmöiset pienet reunat, nätit kuviot. Ja tää on 5 senttiä halkasijalta. Niin tällä tanssataan nyt sitten. Sopivan kokoisia. Mä teen 1 pellillisen nyt ihan näitä tämmösiä, että ei ole reikää keskellä. Mutta sitten mä teen toisen pellillisen ja lasken aina, että monta tulee, niin sitten semmoisen, mihinkä tulee tuohon keskelle, niin kuvio, joko sydän tai pyöreä. Otas tuolta. Ei taida tulla enää. Noin. Sitten nostetaan pellille. Leivinpaperi. Mäpäs otan pellin tuosta. No niin, mulla on täällä pelti, jossa on leivinpaperi. Ja mä oon leikannut tämän leivinpaperin semmoiseksi, että se ei nouse tuota reunoilta, että sopivan kokoiseksi. Mä oon leikannut aina niitä monta kerrallaan.
Sitten otetaan täältä pikkusen on näköjään tarttunut jo kiinni tonne. Ei hirveästi. Ne ei hirveästi leviä, että ne voi laittaa näin. Tässä on 6. No ei nää olekaan tarttunut kiinni. Tää vaan reippaasti ottaa tuolla lailla, niin lähtee paremmin. Näin. Tuli jo 13. Sitten otetaan seuraava taikina ja lisätään nämä tuohon seuraavaan. Ja tehdään vielä pelti täyteen näitä. Ja sitten tehdään toinen pellillinen sitten, missä on se, stanssataan keskelle se reikä. Ei hirveästi jauhoa, mutta kuitenkin sen verran, että ei tartu kiinni. Noin. 12.13, niin tehdään vielä seuraavat 11 tuohon. Niin. Noin. Sitten tehdään pikku sydän sinne keskelle. Ja tähän saa laitettua tämän stanssin tänne sisälle. Noin. Ja sitten tehdään näistä lopuista, niin toiselle pellille jatketaan niitä. Eli painetaan näin ja stanssataan.
Siitä lähti. Nyt mun pitää laittaa, ja tänne jää sitten keskelle tää. Mun pitää ottaa toinen pelti ja laittaa näitä siihen sitten. Itse asiassa mä nostan nyt nämä tästä pois. Kuvausteknisistä syistä, niin pakko tehdä nyt näin. No niin. Eli kokeillaan, toimiiko tämä näin. Eli painetaan ja semmonen pikainen painelminen. Noin, joo, nyt se onnistuu. Ei tarvitse kiinni. Noin. Tuosta jää tommoset ihme reunat. Pitäisikö mä laittaa ne? Joo, mäpäs käännän. Mä teen sillä lailla, että mä laitan sen näin päin tonne pellille. Että siitä tulee ikään kuin pohja tosta. Mä en ole nimittäin tällä vehkeellä, niin tällä en ole ikinä ennen tehnyt näitä. Mä löysin tän kirpputorilta. Voitteko kuvitella? Eli kun tänne jää tämmönen tästä näin, tommonen stanssi, jos joku tietää miten tällä tehdään, niin mä käännän sen näin päin, niin tosta tulee paljon nätimpi tästä päältä, niin se ei haittaa. Eli kun tuonne jää tommoset, niin mä käännän sen näin päin tonne pellille. Ihan kätevä. Pikku sydämiä. No niin. Sitten otetaan uusi taikina ja sotketaan nämä siihen mukaan ja tehdään toi pellillinen loppu. Eli 24 kappaletta pitää saada siihen. Ja sitten loput tehdään vielä kolmas pelti, niin puolet tehdään tosta tällä sydämellä ja puolet tehdään sitten ilman tuota sydäntä. Minä jatkan tätä ja katsotaan sitten, kun ruvetaan paistamaan. Mä tein väärin tällä. Nyt mä hoksasin, että eihän sitä tarvitse painaa tästä keskeltä. Elikkä siitähän tulee saman tein, kun tän laittaa tähän, niin näin. Voi että. No, eihän sitä voi tietää, ellei kokeile. Eli mä tein ensin väärin. Eli tästähän tulee oikein hyvä näin. Ei tarvitse tästä keskeltä painaa muuta kuin tähän vaan. Laitetaan. Näin, no mä jo ajattelen, että onpas hankala. Tämähän onkin ihan kätevä näin. Ja tähän tosiaan niin saa erilaisia. Mulla on myös täällä niin tämmönen pyöreä. Ja sitten on tämmönen kolmio. No niin. Tää on aina tämmöistä opettelua, kun tämmöisen löysin kirpparilta, niin olihan se ostettava, eikä maksanut kuin euro. Tää on kyllä kätevä. Vielä yksi tosta noin. Noin. Sitten laitetaan pellille.
No niin, täällä on 24 ja tässä on 24, näin. Ja sitten teen kohta vielä lisää niistä lopuista taikinoista. Elikkä kun nämä tulee vastakkain, niin tällä hetkellä on 24, että kyllä mä luulen, että näitä tulee ainakin semmonen 35-40 kappaletta tuosta taikinasta. Ja näin. Mutta kohta paistetaan. Uuni on nyt mulle 180 astetta. Ja laitetaan uuniin ja näitähän ei tarvitse paistaa siis kauan, kun ne on paljon parempia, kun ne jää vaaleiksi. Ja keskitasolla, mieluummin vähän yläpuolella. Ja 8-10 minuuttia. Näin me olemme tehneet. Tyttären luona tehtiin viikko sitten. Näitä tehtiin kylläkin vaan ihan näitä ilman, että ei tehty tuolla sydänmuotella. Niin. Paistoaika oli se, mutta mulla nyt on eri uuni, kun mä oon kotona, niin katsotaan sitten. No niin. Eli tää on tässä toisiksi ylimmäisellä tasolla. Ja siellä sitten katsotaan aika 80 minuuttia, ehkä 8-10 tai katsotaan nyt. Näin. Nämä oli tasan 8 minuuttia. Ruskeita rupeaa olemaan tuolta reunoilta. Joissakin, niin nämä on oikein hyviä. Ei kannata paistaa enempää. Muuten tulee huonoja. Eli nämä rapsakoituu vielä tässä näin, kun ne jäähtyy. Toki voi nostaa jäähtymään, jos on semmoinen ritiilä, mutta mä nyt annan olla tässä pellillä näin. Tuolla on alla tilaa, että se ei ole ihan tuossa hellassa kiinni. Ja nyt mä laitan sitten ton toisen pellin vielä uuniin. 8 minuuttia oli. Ja sinne siitä pelliltä ihan nopeasti niin tommosen ritilän päälle ton leivinpaperin kanssa, niin siinä saavat jäähtyä. No ihana rapeita, semmoisia rapeita. Juuri sopiva aika on 8 minuuttia. Nyt on toinen pelti uunissa ja sitten paistetaan vielä yksi pelti. No niin, tässä mulla nyt on nämä Herrasmäen pikkuleivät, jotka leivoin. Eli yhteensä tuli näitä pikkuleipiä niin 68 kappaletta. Puolet oli siitä näitä sydämellisiä ja puolet on näitä, jossa ei ole sydäntä. Eli 34 kappaletta tuli nyt siitä. Ja kun tämä on 5 senttiä tämä halkasia tässä, niin tuli sen verran. Mutta jos on esimerkiksi 4 senttiäkin tai vähän pienempi joku esimerkiksi tuommoinen napsilasi tai muu, niin sittenhän tulee totta kai enemmän näitä pikkuleipiä. Mutta mulla nyt oli tämmönen kiva ja mä teen vielä toisenkin satsen sinne juhliin. Nämä on menossa siis mun lapsen 1-vuotisjuhliin kesäkuussa ja mä pakastan nää. Tässä laitoin aamulla ihan vaan mallin vuoksi niin vadelmamarmelaadia. Mulla on tätä vadelmamarmelaadia. Niin laitoin tänne, en laittanut sokeria, mutta nämä on ollut nyt pakasteessa ja niin näin nättiä tulee näistä. Nämä voi aivan hyvin pakastaa. Ja nyt mä haluan näyttää sen, että on 2 eri keinoa, joka on ennen pakastusta sokeroja tai sitten pakastuksen jälkeen. Ja jos mä tekisin tän nyt pakastuksen jälkeen, niin jos sä sokeroit tän näin, että laitat tän tänne, niin silloinhan tämä punainen osakin sokeroituu. Eli siinä tapauksessa tämä kannattaa tehdä niin, että sokeroi vaikka reunat. Näin ja ton pohjan. Ja sitten ripottelee tätä sirosokeria tänne. Mutta tää on aika hidasta näin. Eli näin.
Jollei halua sitten, mä voin kokeeksi tehdä, kastaa näin. Silloin menee tuohon sydämeenkin sokeria. Näin. Eli aivan hyvin voi pakastaa ja me pakastamme näitä aina. Mutta sitten tässä nyt on sitten toinen vaihtoehto. Eli ennen täyttämistä niin sokeroi nämä. Eli sittenhän tämän voi vaan kastaa sitten tähän sirosokeriin näin. Se tarttuu siihen tosi hyvin. Ja näitähän voi tehdä sitten yhdessä vaikka lasten kanssa. Näin. Tarttuu tosi hyvin tämä sokeri tähän. Näin. Ja sitten toinen puolisko sokeroijaa. Näin. Tää on kyllä nopea tähän näin. Näin. Eli tässä on tätä erikoishienoa sokeria, sirosokeria, jota mä laitoin myös tuohon taikinaankin nyt, koska mulla sitä oli. Sitten tässä on tätä marmelaadia. Täyttäminen tapahtuu niin, että laitetaan tämän pohjan päälle, tuohon keskelle, pikkuinen tilkka, ei hirveästi. Ja sitten painetaan tämä sydämellinen tähän päälle. No pitää sitä tasoittaa hyvänä vähän. Noin. Ja sitten laitetaan tämä sydän tähän päälle. Noin. Kun ton verran laittaa, niin se ei tursua täältä reunalta yli ja se jää nätisti tuohon keskelle. Veitsikin voisi olla hyvä tähän. Eli pohja. Otetaan nokare, ei liikaa. Vähän tasoitellaan. Ja sitten laitetaan sydän päälle. Kaunis. Noin. Marmelaadia. Noin. Ja päälle. Näin. Tällä lailla jatketaan ja tätähän voi sitten tehdä, kun katselee vaikka televisioja tai sitten tehdään parin kanssa, niin se on nopeampaa, mutta minä nyt teen nämä ja laitan nämä sitten pakasteeseen. Sitä piti sanoa, että eihän nämä nyt ihan tasalaatuisia ole, että nämä on vähän, ei ole niin hirveän tasareunaisia tai siis sellaisia, mutta nämä on kotitekoisen näköisiä. Ihania sydämiä. Vai että kuin nätti. Ja hyvän makuisia. Tää on tämmönen karkkirasia, mitä saa kaupasta ilmaiseksi.
minä olen niitä aina, mulla on itsellä aika paljon niitä. Mä käytän osan ihan tuolla kukkahommissa. Ne on tuolla kukkajutuissa erikseen ja sitten on näitä, mitä mä käytän leivonnaisiin. Näissä kulkee tosi hyvin. Näissä voi pakastaa ja näissä voi tosi hyvin kulettaa. Niin suolaset piirakatkin mä teen juhliin valmiiksi. Ja mä leikkaan ne valmiiksi paloiksi ja sitten pakastan. Nyt oli toiveena, että mä teen semmoisen välimerellisen fetapiirakan tonne tuleviin juhliin. Siitä mulla on ohje kanssa täällä. No niin. Ja sitten teen vielä pari juustokakkuakin. No nämä lähtee nyt pakasteeseen. Kiitos kun katsoit. Jos tykkäsit, peukuta. Se olisi aika tärkeää. Kommentoi. Ootko tehnyt? Aiotko tehdä? Tällä samalla taikinalla voi tehdä siis vaikka ylioppilasleipiä. Niistäkin on ollut kivoja kuvia näköjään tuolla joissakin ryhmissä, niin siihen voi laittaa suklaata. Ja sitten mä oon tehnyt haarukkaleipiä ja sellaisia tällä samalla taikinaohjeella. Yksi haarukkaleipäohje mulla taitaa olla tuolla. Mä en muista, että tuliko siihen leivinjauhettakin. Voi olla, että tuli. Joo, mutta hei. Tilaa kanava, jos et ole vielä tilannut. Ihanaa alkavaa viikkoa kaikille. Ja eikös ne kohta ole niitä valmistujaisjuhliakin, että mukavaa valmistujaisjuhla tulevaa viikonloppua vai onko se seuraavana? Taitaa olla tulevana viikonloppuna. No kuitenkin, ja siellä monessa perheessä varmaan kovasti leivotaan tällä viikolla. Heippa!